Lähet hakee omaa tekniikkaa. Älä kypsää, vaan tee omaa tekniikkaa, Matti. Pitäis tehdä jo jotain. Ei tää hippaa. Just noin! Varovasti siellä matossa! Hyydintää! Ota tilaa. Tässä on kyllä vartalo ylös. Hyvä, kauppa ylös. Nätisti hyvä Matti. Matti, matossa järki mukana, muuten se on sun peli. Lyöntei kans. Lyöntei. Just noin! Pari kans. Suojaa päätä! Koska? Ja polvi. Joo, hyvä kierro, olkapää. Painon päälle. Potki Petri päähän! Ylös vaan. Minuutti jäljellä, nyt suoria lyöntei. Pisteitä kropasta. Sillä on Matti tosi matala suojaus, sinne uppoo. Kädet ylös vaan. Noniin, Petri, kädet ylös! Lyöntei sisään. Maanantai pisteitä. Hyvä! Hai. Hyvä! Hienoa! Irti. Päälle. Hyvä! Kaadinkin, hyvä. Tule kaadin. Ja sitten peesaat ja kädet kiinni. Pidä. Vedä se kyynärpää lukkoon vaan. Hyvä Matti! Jees, 20 sekkaa jäljellä. Nyt järkevä viimeinen tähän eka erän loppuun. Matti, maanantai pistaritreenit. Noniin, töitä! Just noin! Ja me tullaan. Järkevät pari suoritusta aina. Yrittää vähän rynnätä päälle. Töitä. 10 sekkaa nyt tehdään. Petri, suojaa omaa pää. Oma sarja vielä yksi. Joo. Just noin, hyvä! Hieno lopetus eka erä. Hyvä. Rauha. Jees, sieltä tuli pisteet. Sitten kato. Rauha. Hyvä. Se oli hyvä veto. Ota irti oma aloitus. Alapakkuu kans. Petri, irti siitä oma aloitus. Varo kädet! Järkevästi. Kädet huolellisesti. Kato ettei tuu triangeli. Varo käsiä. Huolellisesti nyt. Polvi läpi. Käsi pois sieltä välistä nytte. Kierrä hienosti. Nyt kaula auki. Ja nyt polveen vähän jos saa. Hyvältä näyttää. Minuutti 2. Se Matti hyytyy jo. Sun kunto kestää. Ja pisteitä kotiin. Hyvä! Jos painaa. Ja polve päälle. Ja nyt kaikessa rauhassa suojaus. Minuutti jäljellä. Samalla lailla fiksu matsi. Tuolla. Pajarin takana. 1-0 jotain. Juokse läpi. Muutama piste vielä. Muutama piste haen. Muutama yhdistelmä, ei yksittäiset. Teet pari yhdistelmää. Järkevää. Hyvä! Hyvä Petri. Ja kaadikin. Sido siihen nytte. Jalat auki, tule pois sieltä! Älä päästä ohi. Hyvä. Ota vaan. 45 sekkaa. Siihen mahtuu muutama.
Hengitä. Vedä henkeä. Siistejä pisteitä napsit vaan. Suoja päät. Hyvä. Ja polve! Joo, polvea lisää! Polve lisää! Lisää polvea! Noin! Sinne! Älä välitä, ei pitää Anna mennä vaan! Kyllä se sieltä sitten tippuu ne kädet. Hyvä! 30 sekkaa jäljellä. Nätisti vaan, ettei tuu mitään ihmeellisyyksiä. Suoja päätä, Petri, suoja päätä. Sitoma pisteet, suoria! Elä! Ja päälle, polvi päälle! Ja nyt käsilukko siihen! Käsialon alle, vedä se No niin, käsialon vedä alle! auki se käsi! Nyt udekaramiin! Tää on sen verran pidempi. Ja siellä on kello. Taas 13 13. sekkaa. 13 sekkaa nyt järkipeli. 1 piste sarja vielä. Läppää. Tee! Vielä! Ja Just toi!